Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Tällä kertaa täällä on yksi Now Unitedin supertähdistä Joalin mestoilla. Ja me tullaan tänään tekemään TikTok-transitioita, koska Joalin, sulla on yksi sun somekanavista TikTok, missä on kans yli miljoona raja mennyt jo rikki. Mulla on 5 seuraajaa itse asiassa tällä hetkellä, ei yhtään videota. Ja mä katsoin noita sun videoita ja mietin niitä transitioita, miten niitä tehdään. Niin mä ajattelin, että olisi hauska katsoa sun video, kokeilla tehdä se uusiksi. Ja ehkä sitten joku katsojistakin saattaa oppia joku uuden TikTok-transition tämän videon avulla. Sulla on tää, missä sä laittaudut valmiiksi sillä tavalla, että sä ammut suihkepullolla naamaan ja sit that's done. Juu. Mitä tässä tapahtuu? Sitten mä löysin tämmösen tytön, joka siis suihkutti just tätä niinku spreitä naamaa ja sit yhtäkkiä oli valmis. Mä olin, että mä voisin kokeilla tätä. Kuvasin sen aamulla, sit menin 2 päivää. Sitten mä vihdoinkin laitoin vähän mikkiä ja sit mä kuvasin sen tokan osan. Eli toi ei ollut mikään tommonen 2 sekunnin juttu, vaan se oli 2 päivää. Et mä kuvasin sen seuraavan osan siihen. Okei, elikkä suihkautus pois, irti ja sit seuraava vaihe. Okei. Joo. Noniin. Tukka auki, kuvauks tulossa. Nyt pitää laittaa nopeasti valmiiksi. En mä... Ah, kuvaukset tulossa ja pitäis laittautua valmiiksi. Oliks se? Ja nyt toi saa olla tossa. Ja mun pitää laittaa tukka. Tähän mä tarvitsen peilin. Nyt 2 minuuttia. Nyt on niinku laitettu mies kuntoon ja tällä linkkiin siltä asia, mitä se tullaan laittamaan kuntoon ja tällä linkkiin. Eli nyt kamera tonne sivuun. Joo. Sitten aloitat kuvaamisen, kun se on siellä. Mutta aloita silleen, että se vähän jo liikkuu tänne päin. Eli vähän liikkuu. Siellä ole semmoinen, että kuvaa tuota verhoa 2 sekuntia ja sit vasta käy. Joo, elikkä niinku... Mä pelkään, että mä pudotan mun puhelimen, kun mä kikkaan sen niin paljon. Heti paljon parempi. Kuvaukset tulossa ja pitäis laittautua valmiiksi. Heti paljon parempi. Oho. Tosi hyvä. Hei, siis. Eka kerta. Yes. Hei Joalin, sä oot maailmalla tähti Now Unitedin ansiosta. Teit on 15 nuorta ympäri maailmaa, jotka niinku kasattiin 2017 ymmärtääkseni. Silloin teitä ei ollut ihan 15, siinä on matkalla tullut niinku lisää porukkaa mukaan. Mutta jos nyt on se tilanne jollakin meidän katsojista, että on mennyt Now United ohi, niin pystytkö sä omin sanoin selittämään, että mistä tässä on kaikessa kyse? Meitä on tällä hetkellä 15 ihmistä. Jokainen on kotoisin eri maasta. Jokainen myös asuu eri puolilla maailmaa. Eli mulla on periaatteessa koti Japanissa, Koreassa, Intiassa, Brasiliassa. Koska kaikkialla on niinku perhettä, tätä ryhmää. Ja basically me tehdään musiikkia, lauletaan, tanssitaan, matkustaan ympäri maailmaa. Ja jaetaan tämmöistä positiivista viestiä, että niinku me ollaan kaikki samoja ja me ollaan kaikki ihmisiä. Ja kaikki kuulutaan tänne samaan paikkaan. Ja peace and love. Kun katsoo niin kun noita teidän haastatteluja tai videoita, mitä teillä on, niin mun mielestä on ihanaa, että kun sit kuitenkin on 15 henkilöä 15 eri maasta, niin te edustatte myös teidän asuilla niin kun usein teidän kansallisuutta. Mm. Että esimerkiksi, niin kun, että on sit se pieni Suomen lippu tässä, niin tuleeko siinä semmonen niin jonkinlainen olympiajoukkue-fiilis? Siis, hauska juttu. Meillä on tämmönen diili meidän kaikkien kesken, että kun ollaan lentokentällä ja tulee 50 000 ihmistä kysymään, että mitä me pelataan, mitä me tehdään, kun me näytään ihan sporttiviltä, niin me sanotaan, että ping-pong. Ei ne kysy mitään. Se on talkki, niin on silleen, okei, mä tiedän mitä tää on, mutta ei ketään kysy mitään ping-pongista. No mikä sun... No, ei ne tiedä mitään. Sitten se on helppo olla vaan silleen, joo mä pelaan ping-pongia. Moro. Okei, seuraava transitio. Toisessa mä makaan. Ja toisessa mä istun. Ja sit siinä pitää vaan tehdä silleen, että tosiaan sama kuin tossa, että aina leikkaa sen just siinä vaiheessa, kun käsi on siinä edessä, niin sä leikkaat sen. Ja sit käsi tulee taas sieltä ulos. Yes. Joo, elikkä eka sä vaan oot tälleen. Sitten pistät käden tosi lähes kameraa. Joo. Tälleen. Niin heti kun se on tossa, niin sä lopetat. Joo. Katsotaan, tää voi olla kaoottista. Ja lopetat siihen just kun se on siinä edessä. Oi, herra jumala, mitä mulla on mahassa? Nyt. No niin. Mä en tiedä, mä koetin olla rauhallisempi. Toi näytti hyvältä. Tulee tämmönen hauska juttu. Sun pitää mennä niinku vähän kyykkyyn. Joo. Täältä huppu päähän. Sä otat hupusta kiinni näin. Joo. Niinku sä olisit just vetämässä jotain just, ulos. Joo. Sitten teet vähän niinku tämmösiä. Ja vedät itse sieltä ylös. Vedetään tuolta. Joo. Okei. Okay. Sitten käsi vielä lähemmäs niin, että se on ihan siinä kamerassa kiinni. Lähde ihan silleen kiinni. Onko noi? Niinku sun huppu näkyy siellä. No nyt se on kiinni. Noi. Nyt. En tiedä. Mikä tää ääniefekti on? Se on minä sunnuntai-aamuisin ja mut nythän mun pitäis sit saada vielä viimeinen klippi sit takas sillä, että et mä kuvaisin. No se on ihan sairaan helppo. Eli ota huppu pois. Ihan vaan laitat niinku käden tähän. Joo. Ja työnnät sen pois. Ja siinä se. Oi vitsi, mikä se oli? Oi, herra jumala, mitä mulla on mahassa?
Ui vitsi, mikä se oli? Hinkatkaa itse paremmaksi. me vaan näytetään, miten nää tehdään, mutta ymmärretin sekin. Mutta sano vielä, kun sä oot nyt viettänyt kesää 2020 Suomessa ja sä oot kuitenkin jo vuosia elänyt Meksikossa, sä kierrät maailmaa Now Unitedin kanssa, niin millä tavalla niinku se eroaa, että kun sä kävelet vaikka kadulla Suomessa ja kun sä kävelet kadulla vaikka jossakin sit Now Unitedin kanssa, että oot sä saanut olla täällä ihan rauhassa? No siis varmaan suurin ero on esimerkiksi Brasiliassa, koska joo, siellä, sanotaan, että siellä meillä on niinku eniten faneja. Suomessa voi käydä ihan rauhassa, Brasiliassa ihmiset telttailee hotellin ulkopuolella ja laulaa meidän lauluja ja odottaa siellä kello 6 aamulle vaan sitä varten, että näkee, kun mennään hotellista autoon, autosta hotelliin. Miten kun noi alkaa olla semmosia lukuja, mitä ei niinku enää käsitä, että just kun on 2,5 miljoonaa seuraajaa Instagramissa, miljoona seuraajaa TikTokissa, niin milloin sulla on niinku somemaailman ulkopuolella konkretisoitunut se, että mitenkä paljon sulla on faneja ja seuraajia? Se, että just joku oikeasti tunnistaa sut ja tietää jotain, ja pari kertaa on vaikka tuotu jotain semmosia niinku lahjoja, että hei, mä tein sun tämmösen, että sä niinku tiedät, että ne on oikeasti niinku kattonut kaikkia sun videoita, koska ne on huomannut joku yksityiskohdan, missä oot sanonut jossain vaiheessa, että mä tykkään tämmöisestä karkista, tämän värisestä, ja ne on tuonut just sen sulle. Niin semmoinen tunne, että nämä kaikki ihmiset oikeasti tuntee mut ja välittää musta, kun ne on siinä livenä sun edessä, niin se on varmaan se. Sulla on tällainen, missä on niinku tosi monipuolisesti, sä vedät kaulasta itseäs ja sä työnnät päätä tällä yhdellä videolla. Tämä on just se, mistä sä itsekin sanoit, että sä oot tosi tyytyväinen, koska tässä tapahtuu niin paljon. Kauan sulla meni tehdä tätä videoa siis? Joo, 10 minuuttia varmaan. Koska mä oon vaan huomannut ite nyt, kun me ollaan tässä näitä tehty, että just se, että kun puhutaan 15 sekunnin videoista, mitkä niinku niin kuluu näin, niin tehdään pikkusen pidempään. Elikkä tässä on sama idea, sun pitää niinku kääntää se kamera ja tehdä semmonen tosi nopea liike, kun sä lopetat sen, että siinä ei niinku voi jäädä se käsi mitenkään. Joo. Mutta mietit, että tuolta tulee joku, joka työntää sun pään pois. Niin sä niinku esität sille, että oho, kenenköhän toi käsi on, se on sun oma käsi. Eli mun pitää niinku ottaa katsekamera. Joo. Sitten sä nopeasti työnnät ja samalla niinku lopetat sen videon siihen. Tuolta tulee niinku käsi, mitä mun pitäisi katsoa, ja sit se työntää ja tehdään tommo. Sitten lopetat niinku just tossa, heti kun tulee niinku tähän kohtaan. Joo. Onks tukka hyvin? Voinko mä olla tää videolla? Nyt mä kuvasin liian pitkään. Oliko se noin huono? No niin, se on tämmönen tässä, morjesta. Okei, toi näytti hyvältä. Tää näytti hyvältä. Ja sit seuraava klippi. Et toi käsi työntää itsensä ohitte ja tullaan tähän näin. Sit sä oot siis silleen No niin. Sit sä otat tästä kiinni. Joo. Ja sama juttu ylös, niin että kamera tulee niinku tähän. Joo, noin, menehän siitä. No niin. Ehkä mä menen kuitenkin teepaidasta, on sen verran kuuma. Nää äänitehostajat. Joo, mä oon kuullut, että täällä voi lisätä ääniä, mut mä teen yleensä ne. Joo. Olihan sekin hyvä. Olihan se ihan hyvä, mutta kyllä mä kuulin sun äänestä, että jos saadaanko hidastuksena Joali, niin kommentti äsken. Että olihan sekin hyvä. Ei, kyllä sehän meni hienosti läpi. Tosi hyvä. Toi tosta vikasta tulee vielä hyvä, niin sitten ei ne muista sitä keskimmäistä. Okei, no niin. Silleen, aha, no niin. Oli niinku, se on ihan sairaan helppo kanssa. Eli pistät vaan käden tähän, työnnät sen ylös ja sitten viimeistyt siellä. Joo! No niin. Eikö se ole kuitenkin tää paita päällä? Ota ihan mukava. No niin, se on tämmönen tässä, morjesta. Noin, menehän siitä. No niin. Ehkä mä menen kuitenkin teepaidasta, on sen verran kuuma. Joo. No niin. Eikö se ole kuitenkin tää paita päällä? Ota ihan mukava. Onko se nyt tyytyväinen? Mä sanoin, että se on niinku good enough, niinku se edellinenkin. Mä treenaan vielä näitä transitioita. Voi olla, että se ei ole mun TikTokin niinku tulevaisuus. Mä jätän sen sulle. Joo, oli valtava iso kiitos, että lähdit opettamaan mulle TikTok-transitioita. Ei mitään. Yes. Kiitos sulle. Lause siitä, että Tommi Manninen opettelee TikTok-transitioita, ei pidä pokka. Se oli lopputulos. No niin, pistä sä tää kanava tilaukseen ja saat jatkossakin näitä videoita. Käy tsekkaamassa Now Unitedin setit. Löytyy Instagramista, löytyy Joalinin Instagramista kaikki linkit ja mahdolliset, mitä kautta sä pääsit tutustumaan tuohon musiikkiin. Joali, valtava iso kiitos ja menestystä tulevaan. Kiitos. Morjens!